Kuuntelet Bassoradiota. Kulta Basso Kerho. Kulta Basso. Kulta Basso Kerho. Suomalaisen asemusiikki erikoisohjelma. Sä kuuntelet Kulta Basso Kerhoa. Tänään meillä on vieraana Kiaro Savo Battle. Tervetuloa studioon. Esitelkää itsenne ihmeessä, koska mulla on maailman huonoin nimimuisti ja teitä on joku 30 mestoilla. No meikäläinen voi aloittaa, eli Pyykön Jesse ja on ton koko Savo Block Partyn järjestäjä ja Kiero Savo siis yksi osa tätä. Moi, meikä on MC Samppa ja on järjestänyt Kiero Savo Battlea tässä 3. vuotta mennään nyt. Joo, heissan. Se on ironinen Inna Haus ja me itse hoitelee sit taas siellä Kiero Savo Battleillä niin itse tämän battlejen hostaamisen, eli on SM hiukan juontanut ja muita skaboja, mitä Samppa on järjestänyt, niin sitä kautta B-siis. Kyllä. Mistä mistä Kiero Savo Battle sai alkunsa alun perin? Se tulee tuolta Savonlinnasta ja me ollaan kaikki sillä vähän kieroja savolaisia. Sitten siihen piti laittaa vielä Battle loppuun, niin siitä se nimikin tuli. Eli tää on nyt siis 3. vuosi, vai? Tää on 3. vuosi. Me ollaan 2 aikaisempaa veetty tuossa klubilla Savonlinnan Rocksissa ja nyt päästiin Jessen pyynnöstä, niin päästiin tuonne festareille. Ensimmäiset festaribattlet, mitä on järjestetty mun mielestä. Niin, kyllä. Siistiä. Mä huomasin, että mainostatte Kiero Savo Battlea niin kuin, mikä se oli se mainoslause, Suomen tuhdeimmat freestyle battlet, vai mikä se oli, tavoitte korjaa nyt tässä tai jälkeen, mutta mikä siitä tekee maailman kaikkien aikojen kovatasoisimman battle? Niin, pakko mainita kyllä, että on tullut kuvioissa pyöritty jo yli 10 vuotta, niin kyllä Kiero Savo Battleen, siinä tulee kovin line-appi, mitä on niinku, jos mä heittäisin oman muistin pohjalta, niin 5 vuoteen. Eli meillä on 5 Suomen mestari osallistumassa sinne ja tällaistähän ei ole niinku tapahtunut ikuisuuksia. Plus siellä ollaan hyvin nuukia oltu Samppa sen suhteen, että kenet se ottaa messi. Eli vaikka onkin festarilava ja se ei aina ole se paras mesta vetää battlet, niin nyt on niin tiukka line-appi, että jos ei se uppoo yleisöön, niin ei uppoo kyllä sit mun kulli sun mumminkaan. Tiputelkaa nimiä, ketä siellä on siis. No siis, siellä on Ore. Siellä on Kajo, siellä on nykyinen Pure, tuossa odottaa lämpärin puolella. Siellä on Rivo. Sitten kuka se yksi mestari vielä oli? MC Toni. Joo. Toni. Sitten tulee tuuraajina Kristeri. Sitten tulee Rölli. Tuleeko J.K. Valia vai kuka sinne tulee? Rölli, J.K. Valia, meikäläinen ite, just Kristeri. Nyt jos me unohan jonkun, niin me on paha ihminen. Tikki on tuomarina, niin kuin Marko. Sitten sinne tulee Jussi Kuoma tulee tuomaroimaan ja Universtas vielä siihen kaupantekijäisiin. Eli aikamoiset bileet tulossa. Mikä on parasta battle-rapissa? Minkä takia te järjestätte nimenomaan battle freestyle? Battle-rapissa on kyllä parasta se viihyttävyys, se, että se yleisö pääsee siihen hommaan mukaan. Ja just se yllättävyys siinä hommassa, että siinä vastaukset merkitsee etenkin Kiero Savo Battlessa niin todella paljon se, että se on valmis vastaamaan kaikkeen, mitä se kaveri sanoo. Ja just se kilpailu siinä, että kyllä se viehättää todella paljon yleisöä. Varmasti ennalta arvaamattomuus. Haluaisit Ironinen sanoa jotain vielä? Joo, no Battleista voisi sanoa, että oli se sitten kirjoitettua tai ei, niin Battle on kuitenkin aina semmonen kanava meille underground-skenen underground-haaralle tavata ja vetää kännit ja pitää hauskaa. Ja sä pääset haukkuu toistahan luvan kanssa ja sit kun sä ylität itses, niin vois sanoa niinku, että mikään päihde ei tietääkseni ole vielä vienyt siihen niin sanottuun flow-tilaan, kun sä huomaat, että tavaraa valkaan tulee ja sä toimit välikappaleena. Se on vähän kuin pastori saarnaamassa, mutta katuuskottava. Sen verran pakko kysyä tuosta niinku battle mind stateista sen verran, että mikä teidän mielipide on siitä tavallaan, että kun nimenomaan battlen puolella pystyy kaveri runttaa oikein huolella ja mennä sinne niinku henkilökohtaisuuksiin ja lyödä navan alle ja niinku repii ne parisuhteet ja perhesuhteet. Mutta sitten tavallaan mä oon kuitenkin aina niinku tässä kun 10 vuotta seurannut toimintaa, niin katsonut, että kaikki on kuitenkin kulisseissa aina ihan niin kuin tosi frendejä toisilleen. Ja kiitos luojan, me ei KBK:ssa ikinä battleta keskenään, se olisi vittu ihan kamalaa. Se olisi ihan kamalaa. Me ensin menee toisinpäin, että me ollaan tälleen niin kuin, me ei battleta, mutta Frendei studioissa, mutta vihamiehiä ulkopuolella. Lava ulkopuolella sitten niinku kurkuskin. Eikös me jo tuossa just välitilassa äsken leimattu Krister Skeneen pahimmaksi vasiikaksi tuossa äsken. Ei se ihan käsikädessä me aina. Kaikki ollaan kyllä kavereita. Kyllä sillä saa sanoa ihan mitä haluaa, mutta se on oma harkinnan kautta aina, että mitä haluaa sitten sanoa. No siinähän on just se, että
periaatteessa kyllähän siellä heitetään tiukkaa läppää, mutta aina pitää haistella, että jos sä menet vähän liian yli, niin sit katsoo, että missä hieno raja menee. Ja kyllähän niitä tapauksia on, että ei oikeasti olla edes kavereita, ja niistä mä nautin kaikkein eniten. Mutta kyllä mä sanoin, että moni parisuhdekin menisi paljon paremmin, jos vois purkaa ne asiat battläämällä muijankaan. Niin saisi oikeasti sanoa suoraan. Sen jälkeen voi pistää sen flown toimeen jossain muualla. Sellainen niinku, olisitte kattonut se Purge-leffa, että tavallaan kerran vuodessa sit antaa Päästellään vähän höyriä jätkien kesken. Joo. Rinkei kuin rinkei. Tällainen kuulostaa ihan joltain muulta kuin Battlelta, jos nyt vastaavassa radion. Onks teillä jotain, siis tos mua kiinnostaa tuo kaverisuhde, kun te olette kuitenkin hyviä frendejä ja hengailette kuitenkin suht paljon, niin kun ainakin näissä tapahtumissa, niin onks teillä joku semmonen niin kun kunnioituskoodi omalla tavallaan, että onko oikeasti asioita, mitä ei voi sanoa, tai niin kuin jollain tavalla semmoisia sääntöjä, mitä ei ole välttämättä kirjoitettu, mutta kaikki tietää ne? No siis kyllä nyt oikeasti, jos joku on hyvä ystävä tai kaveri, jonka kai joka päivä pyörii, niin et sä nyt lähde siitä purkamaan kaikkia pahimpia salaisuuksia välttämättä siinä. Siinä on aika pitkä keskustelu illalla sit varmaan, jos siellä rupeat niitä purkamaan siihen. Mutta kyllä siellä nyt pystyt voittamaan, jos se on todella hyvä, niin ihan sanomatta niitä pahimpia salaisuuksia kanssa siitä toisesta. No tässä on hyvä esimerkki ehkä niinku kiteyttää tätä hommaa on se, että mä kerroin Emänälle, että mä lähden ensi viikonloppuun sinne Savo Block-parteihin. Ja siellähän mimmejä riittää ja räppärit saa mimmejä, mutta mä sanoin, että mulla on Suomen paras ehkäisykeino. Näin mut battle-räppäriä ympärillä. Jos sä menet jotain tekemään, niin kyllä sä sit saat kuullakin. Toi on kyllä ihan hyvä pointti, ihan validi pointti. Pitäisikö meidän kohta alkaa laittaa myöskin jotain kiekkaa pystyyn kerran? Joo, tänään tosiaan siis freestyletaan. Jos tulit nyt vasta linjoille tai hetki sitten, niin meillä on tänään Kiero Savo Battle Freestyle-spesiaali, jossa kuunnellaan 1,5 tuntia erilaisia freestyle-aiheita. Missä Kiero Savo Battleen voi seurata, miten sinne pääsee ja mikä se ajankohta oli? No elikkä Savonlinna, mikä jäi tuossa alustuksessa mainitsematta, että varmasti se hienoin kesäkaupunki Suomessa. Ja ensi lauantaina, sinnehän pääsee ihan, kaikki tiet vievät Savonlinnaan, eli ihan millä tahansa ja festaripäivä. Siellä on kaikkea muutakin paljon touhumista ja yksipäiväinen tapahtuma ja Kiero Savo päättää sen koko päivän, niin sinne kyllä kannattaa tulla ihmettelemään. Ehdottomasti. Eiköhän pistä jake biisi soimaan ja lähdetään freestyle-hommiin. Tää sille mainokset ja sitten aletaan paukuttaa. Woppa. Kuuntelet Bassoradiota. Rauhaa, hyvät naiset ja herrat. Minun nimeni on Stepa. Tämän ohjelman nimi on Kultabasso Kerho ja te löysitte tienne oikeaan paikkaan. Nauttikaa showsta. Peace. Kuinka moni muuten oikeasti? Peace, peace, peace. Nyt todellakin kuuntelet Kultabasso Kerhoa. Meillä on studio täynnä Kiero Savo Battlen edustajia. Niillä, jotka vasta äsken hyökki kyökkiin, niin kertokaa vielä, esitelkää nopea, ketä on se ensimmäisessä battlessa mukana. Moro. Meikä on MC Samppa. Joo, meitsi. Ironinen. Meikä on Krister Forston. Mitäs Kristerille kuuluu? Erittäin hyvää. Oltiin Espanjassa viime kuussa, tätin 30, vietiin Tyykikylä MC Battle sinne. Suomi Freestyle Battle on käynyt ulkomailla. Onneksi olkoon myöskin tuosta 30 virstaan pylvästä. Äijä on selvinnyt kaikkien rokki-ikien yli ja sellaista. Se on harvinaista kuitenkin räpisaralla omalla tavallaan. Se on just näin. Kertokaa sen verran vielä kuuntelijoille, mikä meillä on tänään meininki, kun meillä on 1,5 tuntia aikaa paukuttaa. Mennäänkö me koko aika battle-tyydeillä, mennäänkö me normi freestyle? Mitä tässä tulee tapahtumaan? Vaihdellaan. Vai määrätäänkö me tahti? Heitellään vähän kaikkea freestyle ja battlea vähän sekaisin silleen, että totta kai pitää pikkasen naljalla aina kaverille, mutta ei semmoista straight out battlea ehkä vastakkain tässä, mutta vähän heitellään läppiä kaikista. Kultavassa kerrohan siitä hieno radio-ohjelma, että tässä on myös lähteä aivan lapasesta, että nythän me laitetaan tässä niinku tällainen disclaimer ilmoille, että perheen pienimmät, niin teidän vanhempanne on teistä tällä hetkellä vastuussa ja teidän kuuntelutottumuksistanne. Kyllä, ja niin tosiaan perheen pienimmät, niin laittakaa kädet korvien viereen siihen. Peitätte korvat kivasti ja siinä sitten 1,5 tuntia istutte Isukin vieressä siinä. Tämä on tähän perinteinen, mitä jo Jenkeissä harrastettiin aina, että laitettiin se earmuffs. Parental advisory siihen, niin eiköhän kaikki lapset mennyt kuuntelemaan. Kyllä, tämä ei ole soveltuvaa freestylea perheen pienimmille. Aloitetaan jollain kasuaarilla tämmöisellä pikku hauskalla jutulla, mennään heti henkilökohtaisuuksiin. Esitelkää ittenne ja kertokaa vaikka teidän parisuuden status siihen sitten seuraavalla rundilla. Noniin, täältä. Just näin. Nyt lähtee KBK Battlet käyntiin. Täältä äkkiä, sitten tippuu. Pakko sanoa tähän väliin, että Sampa on se vaan sinkku, eli siis enkä tiedä mikä tässä nyt menee. On meillä meininki Savossa niin kuin rehte, eli siis tuntuu aika nololta. Tänään kaikki naiset siellä kolossa, Sampa ja Purre sinkku miehinä sekä tikki. Löytyy sieltä myöskin Stola, rokka aika kova, enkä tiedä mikä on tässä game oma.
Mä haluan säästyä valitukselta. Christer Forston ei ole siis parisuhteessa. Vaikka on tehnyt tätä vuosia, mun on pakko myöntää. Mä käyn huorissa. Espanjassa tuli poljettua aika monta. Sen takia mulla on erittäin vireä polla, kun ei oo ämmä vieressä mäkättämässä. Ja nyt ironinen sen naisesta räppäämässä. No mitäpä mä tässä säätämässä, häädän päästä nää ämmät, jätän tähän tämän blab blab. Eli mennään sitten parisuhdestatukseen. Muija tuntuu siltä, kun se olis pelkkä jarru, sitä täälläkään mä tarvii. Voi harmii, pitää olla skarppi. Vaikkei voi sanoa mutko, että MC Toni on narkki. Parkkiin tunnu aineiden käytöstä. Sun pitää varmaan pikkuhiljaa kohottaa tätä näytöstä. Mä oon sinkku, enkä mä kämmää. Mä sinkku vaan niin pitkä, kun vien näitten jätkien ämmät. Ne ota mua jo tuolla kotona. Siis muu himassa, mä meen sinne, vien niille bisset vielä sivasta. Vuottele niitä pitkin vartano, tervetuloa Sampa Savon kartana. Mä vois sitä kertoa jo, totta kai mä en käytä muutenkaan kortonkin, kun mun vastapäätä näköjään elävä Joe Tortoni. Päässä ei purista vanne, ihmettelen tällä hetkellä missä on Kalle. Pidän asiaa aivan varmana, Kajo siis ajaa Audiansa Someron kartsalla. Sillä punaisella tiputtamas vittu perseet ja silmissä tietenkin pikkuperseet. Somero luukuttaa tätä aivan liian lujalla, Kalle saa kujalla. Ja mitä mä nyt sit susta tahdon kertoo, se on sulkapalloverkko. Turha taas on kertomassa helppoa paskaa. Meikäläinen tekee kaikesta tektoplasmaa. Ja kertomassat vaikka otti turpaa, niin mulla on pääs turpaan, niin turha runkari. Mun fannit menneet nurkaan niin äkki, ettei ei vois ees röllil. Tuussa pistää tää koko tölli konka. No konkassa se on varmaan jo ollutkin. Elikkä me laitetaan mestä konkkaa ja perustan tänne kommuunin. Mä oon semmonen klonkuki, joka varastaa aina tavaroita. Pienestä asti ollut helvetin paha poika. Noniin, nää sanat koita nyt, tässä alkaa leipoo. Se on ainut, joka pystyy täällä selkäsuorana vaan seisoo. Ei joo, ja kaikkea näitä räppikliseitä. Mulla ei oo mielipiteitä, ei ilmeet kireitä, vaan pystyy tälle alkaa tiputtaa. Sori, kyllä me räpätään vielä hetki päästä sinunkaan. Mutta ei ainakaan vielä, joutuu sivuttaa. Noniin, Kuopion puolesta tuli liputtaa. Ja tollanen keskeyttäminen, se vähän vituttaa, mut siitä huolimatta meikä räpää jo monta minuuttia. Se on jik valia, polttaa tuuttiin ja menos muuttiin, ja meikä pysyy battles vihasen akkopuuttiin. Ja yhtä sitten pitää vielä sanoa, että se on jik valia, ei etsi täältä mitään pikapanoa. Vaan kyllä sä tiedät mitä tulee naisiin, niin ennemmin sitä sielun ruokaa, kun silmä karkkii. Silmä karkkii. Se on jo et suusta purre, upeasti vaan pistää taaskin. Elikkä taakin ainakin vähän niinku tiivi taavi taikka intiaali. Miksi mä ottaisin mitäkään hiisi bladi? Ei se kuulu ainakaan mulle eikä mun sana varasto. Samalla tavalla lavalla kun lavalla mä paras oon. Takavaloot. Joutuu näkövään muuten peräisin mestä. En mä sit ehkä kestä taikka kestä näyttää variksen pelätimeltä. No en mä ainakaan siltä sitten näytäkään. Täynnäpää ei oo mulla mitään muuta kuin riimejä. Koska mä tuun paikan räjäyttämään ja silloin meidänkin on vähintäänkin tosi kireenä. Oh, se on kireenä kuin naisen pakarat. Noniin, mä tulen tänne piekseen sanoilla, tavoilla, radiossa lavoilla. Noniin, pystyy tälleen olla skaboilla, tai melkein, ainakin selkein elkein taitavin. Mutta silti aina baittasin muitten tyylejä ennen kuin keksin oman. Tyylin kuulet kovat, ne on Niko Novan, koska kenenkään muun ne oli sikaan. Kenenkä mielestä täällä mukaan ilman meikää olisi kivaa? No en usko, että ainakaan teidän mielestä. No niin, koska mulla ei oo mikään pielessä, on suoraan Särkiniemestä. Tuolta jostain kaukaa, no niin, pystyy ilmaa haukkaa, mutta silti meikä nauraa. Viet aina pulloja kauppaan, mutta ne ei oo kaljapulloja, koska mä räppään ulkoa ja ulkona ja myös välillä sisällä. No niin, jokainen ihminen on röllistä pitävä sinällään. Nyt on tiukka paikka step up, koska Shoutboxiin tuli just viesti, että ainut MC-talossa homeboy Niko Rölli Nova motherfucker. Muiden flow palikka. Nyt on näytöpaikka. Ai.
muiden flow palikka, mut tässä on sulle talikko. Lähetä heinä hommiin ja sit se pitää asioit. Se on jikvalia jaksaa aina pudottaa, mut nää kaikki mut MC täällä punoo vaan runoja aika ujona. Lähtekää nyt kotiin, koska meikä mikit tukottaa. Se on sama jätkä ja menee Kristerin mimmi suukottaa. Jos siltä sellainen löytyis, mut ei taida löytyy, koska Viri on vienyt siltä kaikkien mielen ja sielun köyhyys. On just se jätkä, mikä sillä on pielessä. Se on jikvalia, tulee räppää Savo Block Partyn promo mielessä. Se on se sama jätkä Tampereelta, mutta tavallaan myös Rovaniemeltä ja ollaan hiessä, mut siitä huolimatta Krister tulee kohta vastaamaan ja haluu meikät piestä, koska se on kova batlaamaan, mut Jikvalian teksti on jotain paljon erilaista ja eiköhän me oteta mikkiin se seuraava MC. Seuraava MC tänne tulee kyllä pyry. Krister haluu piekseen jonkun. Onko joku yllättynyt? No en oo mä. Ainakaan taitava meininki paikalla MC purevaa tulee iskee salamata sama paikka kun tuli se taivasta laivasta vai taivasta taikka tai vasta paikasta. Miltä se kuulostaa kun meikä aivastas? No ainakaan aivasta massa. MC purree tulevaa tänne ja sillä on mukana ainakin oma 90-kilonen massa. Ainakin melkein, taitivin melkein. Voisin niin sanoa. Kuinka sanoo palikkaaks mun flowta, niin sit katsotaan. Katsotaan talossa, on niin paljon valoja, et kun tuupaa valota, ei meininki on talossa isona. On kohta Rivonkaan täällä vaan räppäämässä. Mitä vaan läppää heittämässä, meikä tässä eikä muutka, ei meil pärjätä. Jos pärjääkin, niin sitten pärjää. Nää räppärit on räppärit, mulla on räppäris luuki aina silloin kun laita päähän snappäkin, mut ei se haittaa. Silloin voi ainakaan haukun letistä, se ois niin epistä. MC Pure räppää kun kerkiä ja niin se tekee räppää kun kerkiä. Heiluttelee käsiä melkemään. Pitäisikö muistaa välillä hengittää? No varmaan pitäisi siitä sinä sekä sun isäsi. Mitä sit jos te tykkää tästä laita silmät kiinni? Tai sitten korvat kiinni, tai sitten korkkaa piini. Täällä on niin hyvä meininki, vois olla Bassoradio polttariitkin. Meikäkin muistaa hengittää. Teillä on flow niin palikkaa, että pelaan teillä kohta Tetristä. Joo, kasaan niitä niinku Ice Cube. Laitan ehkä tyylit tuleen, mutta silti kusee. Joitakin tyylit, mutta meikän ei ainakaan, koska meikä tulee täällä ohjaamaan tätä laivaa ja sitten miettii, miten paikallaan voi sanat vaan olla. Mutta sitten meikä tulee tänne varastaa noi ja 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 noi. No niin, meikä potee täällä ja noi, elikkä pystyy täällä sanoin ehkä myöskin korottaa. Jengi räppäämään jonottaa, tässä melkein jo nolottaa, elikkä pitää päästä tänne nyt muut räppärit ääneen. Elikkä tää räppi on se juttu, mitä mä teen. Elikkä nyt seuraavaksi varmaan sitten Stola tai Rivo, meikä oli Niko Nova. Yo, Niko Nova, Suomi räppi iso osa. Tottakai homma menee niin, voisiko joku tuoda jotain? Mitä vois juoda, ottaa vaikka yhden biissä ja muutenkin. Ehkä sen takia tyyli on vähän nihkeä. Ja muutenkin en tiedä mitäs heitettäis sitten. Ei kiinnosta oikeastaan räppää, halu mennä vaan Tonin kans bisseil johonkin lähimpään mesta, mikä se olikaan. Tyylit on niin vittu jumis, ettei niitä voi ottaa edes tosissaan monikaan. Ei edes tiedä kun mä tuun mikki vaan sohimaan. Haluuks joku tulla tähän tai mut ohittaa? Joo, se on ihan turha haastaa. MC Toni kun räppää, niin muut on pelkkää saastaa. Ja kyllä sä tiedät taaskaan, ei kuka pysty mitenkään heittää meikä vastaan rysty. Paitsi jos vaan klikkaa, kun mä räppää. Kaikki kyllä dikkaa ja jengi flippaa, kun meikäläinen heittää vaikka mille mittaa. Siitä jotain hullu freestyle, mä teen sitä yleensä vaan tiistaisin. Mut nyt on tämmönen poikkeussessio ja kaikki jätkät todellakin aina messissä on. Ja kyllä sä tiedät, että mä vähän ehkä pleksit on. Mut ei sä oikeastaan kuulu tähän tilanteeseen. Meikäläinen tsiigaa ihan sikan TVt. Sieltä mä keksin kaikki hyviä vitu vitsejä. Ja kyllä sä tiedät, että me ollaan niitä räppäviä piskejä ja pokalla myöskin chiksejä. Joo, ja kyllä sä tiedät, kuka on mun wifi, niin toi ämmä tossa ei suostu mennä munkaan naimisiin. En mä tiedä, miksi näin pitikin heittää, mutta kyllä sä tiedät, että aina se on mikrofonis meikä. Ja nyt oli vielä tää joku kolmaskin räppäri. MC Toni kohta lähtee kääntelemään snapbackiin. Mut nyt jo jätkä sun vuoro. Minä ja Rivo kuulutaan laulukuoroon ja kyllä sä tiedät varmaankin, kun minä ja Rivo rapataan, niin se on vähintään skandaali. Yeah, ja pistäkää rystyy, pistäkää vitone. Lyöntivoima vähintäänkin 100 kilonen, kun Stola ottaa mikin käteen, niin silloin kaikki näkee, miten räppärit alkaa tätä paskaa pätee. Ja nämä stäkkeet valmiiksi jo on skriivattu ja kyllä vaan ja nytten lähtee tässä liiottelu. Mistä tulee tämä Savonlinna oma poika? No sieltä missä löytyy aina täys vittun hoivaa.
Eli naatinto aamusta iltaan. Kyllä vaan ja aamulla pitää sitten tilata pizza kakkospäivä. Lauantai ja silloin stola kyllä ja kyllä silloin tulee niinku backed up slide. Se tarkoittaa mitään. Mä pystyn keksiä omia sanoja. Kyllä kaikilla on tarkoituksi pahoja ja meikä etsi rahoja. Kaikesta tästä keskeltä ja meikä aikoo tehdä naisista vielä joku päivän leskiä. Koska se on niin sairasta hommaa ja meikä mietti miten musta tulisi joku proffaa. Kaiken tietäjä ja näitten riiminieliä. Riimi mietintää ja meikä aina pienissään. Jätkä räpit todellakin kato hoitaa. En mä tiedä, mä vaan kato hiljaa. Mistä tulee Savonlinna oma poika? No varmaan Savonlinnasta. En mä tiedä. Sitten vielä, jos pitäis räpätä, onks tilanne jotenkin hämärä? Ja mitä helvettiä? Maksaa mitä maksaa. Rivo, hei, voisit sä tähän vähän jotain jatkaa? Voi vähän jotain jatkaa, tai ottaa vaikka sit vastaan, mut todennäköisesti se tulee olemaan paskaa. Ihan sama, koska edelleen on aika jummis, mut se ei haittaa ja nyt on hyvä hetki muuten ottaa kuvi. Joo, eli voi räpätä studios, räpätä lavalla, heitä freestyle, biitti vaihtuu, mut mä vois näpätä samalla. Ottaa vaikka videokuva, sitten tästä vittu todistusaineisto siitä, että sä itse oot ruma. Eikä kyllä viitti yhtään heittää siitä enempää mitä tänään, mut sen takia ollaan tää lisää tekemässä sitä räpää. Se on Rivo, se on Forssa Kummi Alfa Uros, joka tulee tänne, räppärit suuttukaan, ne pitää ovi takalukos vähintään. Yeah! Siinä oli Kiaro Savo Battlen ensimmäiset aiheet. Oitan tähän seuraavaksi ihan semmonen törkeä mainososuus, missä aihe on Kiaro Savo Battle. Eli mainostakaa ihan niinku haluat tapahtumaa. Lava-aallot, radioaallot on vapaana. Pistä jake biitti soimaan, mennään takas toisinpäin kierrossa. Kierretään räppäreitä ja let's do it. Yeah. Yeah. Jep. Kyllä vaan. Elikkä tuut Savoon, siellä meininki on täysin kieroo. Kyllä vaan ja sinne tulee parhaat vitun rientoot. Siellä onpi hyvä meisinki täynnä räppäreitä. Kyllä vaan ja mitä tapahtuukaan päkkärillä. Siitä radioon sopi edes puhuu ja sitten sieltä kuuluu sitä hullua huhu. Kuka siellä käynyt, kuka sinne tulee tulemaan. No tärkeintä on, että kierro Savos meininki upeaa. Ja kaiva kuvetta, osta nyt se lippu, koska missä se paras battle räppi sitten tippu, se on Kierro Savo. Kierro sä tulet ja menet kaho. Kyllä vaan ja siihen tulee niinku suuri pato, jossa tunteita joudut kelemaan läpi. Mitä battle räppärit teki, miten näin kävi, et oo happy siis hymyilytä enää. Pistäkääpä toinen räppäri siihen jotain perää. Joo, en mä tiedä, meikä räppää aina hyvin. Älä osta lippua, vaan kiipeä aida yli. Niin silloin on varmaan vähän halvempaa. MC Toni tulee räppäreitä skalperaa. Ja kyllä sä tiedät miten tästäkin lähtee. Mä tulin rokka koko Kierro Savo Battle. Ja oikeastaan meikäläinen aina riime jakelee. En mä tullu edes battlea vaan vittuille arelle. Eli kyllä sä tiedät miten se aika koittaa. Jos mä battlään senkaan niin silloin meitsi voittaa. Eli kyllä sä tiedät mä polttan vaikka dullaa. Are hei. Sä näit muut etkä uskaltanut tulla. Joo, missä jätkä onkaan? En mä tiedä, mutta meikä pomppaa. Aina heittä freestyle kunnollisompa. Joo, ja kyllä sä varmaankin tiedät, että nyt Rivo aiheuttaa taas skandaali. Joo, aiheuttaa jotain ikäviä juttuja. Kierro Savo Battle, räppärit on tuttuja. Kaikki varmaan vittu tietää, että alkaa tuntumaan kun mennään sinne, niin kaikki kuuntelee summusaa. Siellä tai siis ainakin niitä battle-riimejä, kun siellä on MC Suomen mestareit useampia aika siistejä ja riimejä. Muutenkin ei todellakaan tarvi häpeä. Ulkoilma tapahtuma, hautaa juomat maahan etukäteen. Se kandee muista, jos sinne tulee siis paikalle, niin todellakin paikalle. Itekin mä freestylaan me, niin kuin nää kaikki muutkin jäbät, ketä täällä on. Niin. Ja meikä näissä hommissa aina päällä on. Aika vaikea riimi oli tohon heittää, mut kyllä homma hoituu, jos kyseessä on meikä. Ja kyllä te tiedätte, et mä en edes tunne teitä. Ja kyllä sä tiedät, mä haistan todellakin paskat. Mulla on aina päällä tämmöstä jotain Adidasta. Ja kyllä sä tiedätte, et mä oon kova äijä. Räppä näin hyvin, vaikka on dokannut 2 päivää. Joo. Se oli kyllä pikkuinen sattuma, mutta ei se haittaa, jätkä vois heittää jotain hassua. Meillä on vielä yksi räppäri, joka ei ole esitellyt itsensä tänään. Esittele itsensä, mainosta Kierro Savo Battle. Mainosta Kierro Savo Battle. Se on tikki, tulee tänne käskee. Eli mulla on ainakin sitten kiva lista, se on Tikki, eli Sami, suoraan Inarista. Eli mun ajatukset on
tosi noloja sekä homoja ja mä omistan myös poroja ja en mä tiedä tarviks tässä olla mitään mieltä. Mä en pysty mitään niellä, mä räppään myös saamen kieltä. En mä tiedä ainakin perseelle sit nyt menee. Mä osaan saameksi sentään laskee 10. Eli ottakaa siitä sitten haltu, ihme Arttu. Kyllä sä tiedät, ainakin naiset sitten kastuu. Eli miettikää, kuka on Savo Block parteilla. Toni on ainakin siellä parvella. Ei tarvi rupee mitä siellä suosimaan. Ja täällä on tämmösiä äijä kuin MC Toni vitun kuosissa. Eli heitä sitten ainakin varmaan näitä. Savo Block parteilla on niin pahoi kuin MC Tonin darrapäivät. Koska se ainakaan siellä sitten toimi. Kyllä sä tiedät, ainakin koiti niin kuin joku Timo Soini. Kato millään tavalla tehdään. Ja mitä mä kerron itsestäni. Se ainakin kerro siitä, että heitä sitten räpit. Ja meikä luon myöskin Chiksei kävi. Ja kyllä sä tiedät, miten jätkä myöskin tossa hävis. Ja mä voin sanoa, että se on vähintään varmaa. Mä tuun Savonlinnaan, jos ei sieltä tarvita kaljaa. Ja mitä helvettiä, pystytääks nuotissa MC Toni räppää useimmiten kuosissa? Mitä sitten? Mitäs tässä muka pitäis itkeä? Kyllä sä tiedät, miten meikä heittää aina kunnolla. Ja mä tuun runnomaan, enkä anna sunnolla. En mä tiedä, mä huomasin, että sä olit siellä Cowboys pelkästään tuomari. Ja kyllä sä tiedät, varmaan arvaat. Sinne kutsuttiin pelkästään parhaat. Joo, en mä tiedä mitä muutakaan heittämään. Meikäläinen on tässä aina eittämät. Jotenkin heiluttelemässä käsiä, aina päin pläsiä. Ja kyllä sä tiedät, Rivo, nää ämset hävitä. Ämset hävitä silloin kun puhutaan räpistä ja Rivo mikis, niin puhutaan myös hyvistä läpistä. Ja Kristen pyörittää käsiä siihen malliin, että tarvis kohta alkaa vaihtaa räppäreillä tätä tahtiin. Mun tatsi aina hyvä, sen takia mä laitan kybäl. Ja kun heitä freestyle, en mä tarvi laikaa kynää enkä mitään muuta sellaisia kyllä välineitä. Näytä miten räpit tehdään, vaihdetaan nyt väki, eihän. Eli ainakin Toni poistuu sit luota, niin Toni mieti tarkkaan mitä sanoo, kun mä oon battlejen tuomari. En mä tiedä ainakin kuka tulee hoitaa. Se joka antaa mulle eniten rahaa tulee ne kierrosaven battlet voittaa. Eli tulkaa mua lahjomaan. Kato, en mä tiedä ainakaan onko se sitten miten kahjova. Eli ainakin menee taaskin jumi. Sen verran unohin esitellä itteni, mä oon bändistä nimeltä Sati Kuti. Eli vaikka oisi ollut ennen läski, mä olin Suomen hauskin tavisohjelmassa, mä oon TV-tähti. Vähän niin kuin minäkin, Sapa homma vaan lisäli. Ja nyt etitään vielä se isäkin, siis mikä se aihe oli. Oliks se kierro Savo, mä teen mitä mä taho, sen takia freestyle ja lado. Eli se on smoothie, aina se MC Sampa. Tulee sun muijan tai ja se selän takakamppa. Mua ei kiinnosta ämmät, mua ei kiinnosta miehet. Mä tuu sun eteen niin pitkä, et katkene kielet, boo. Sulla on saletisti kihti, Niko Nova muka paras, oli maailman paskin vitsi. Tähän ootte Kuopiosta, ette tosiaankaan nauti mistään suosiosta. Ja mä en anna juutalaiselle mitään kiitoksia. Kuopiolaisethan on sisäsiittosia. Mä oon voittanut Niko Nova joka kerta kun oon yrittänyt. Mut siihen se ei pyri, sä oot se vävy. Mua ei paljon kiinnosta osasia tietokoneen takana. Krister Forston tipottaa lavalla satanan kakarat, niin ne ajautuu lamaa. Sekä alkon kassalle, sun ilme happanee kun tilanteen ratkaisee. Eli tulkaa räppää, sitten kuka kehtaa. Mua ja Samppaa on YouTubessa katsottu yli viikkoa, yli 200 000 kertaa. Eli menkää sitten tsiikaamaan kun liikavaa. Ja kyllä sä tiedät, vedellä aina viivaavaa. En mä tiedä viivaa. Puhuta huumeista. Oikeesti minä ja Samppa Sati Kuti molemmat puutteessa. En mä tiedä ainakin missä se saatana kiitos, kun miettii, että me ollaan nähty naista 8 viikkoa. Niin, koska ei kiinnosta naiset. Kristerin mutsiin pistetään paineet. Eli siis mitä? Puhuks mä räppäriltä? Mä hävisin Niko Novalle SMissä. Johtuu siitä, että se sano Sampa ota sulta bäkkärillä suihin. Mä en puutu jätki enää muihin. Nykyään se vetää sitten purelta kuiviin. Mä oon silleen, ei tuu homma, nimittäin noin hienosti toimii. Eihän se toimi. Southboxissa näyttää olevan nättiä kommentointia. Esimerkiksi, että Toni on Essoissa joku tukehtuu ruokaan. Pitää sanoa kyllä suoraan, että kirjoittakaa Southboxin lisää niitä aiheita sekä juttuja. Toni tulee kohta heittää laineita, mut tällä hetkellä se ui visse tölkki meressä. Ja silloin kaunis nainen edessä. Näin upoo freestylini. Muuten onnitelkaa, koska MC Toni on menossa naimisiin. Silloin täällä Mimmi mukana. Tilanne on lupaava. Tähän väliin ilmoitus. Onks taas päällä? On. Ilmoita ihmeessä. Ilmoitusluontoinen asia. Kuka tuon lämpiön puolella luulee olevassa kovin räppäri tai tässä näin, niin nyt tänne heti. Ai.
Tänään siis Kierrosavo Battle Spesiaali freestylataan noin 1,5 tuntia ja puhutaan Kierrosavo Battlesta ja tässä aiheena niin seuraavaksi otetaan nopeat rundit, kivaa freestylia Kierrosavo Battlen jatkoista ja sitten tässä on niin paljon burnattu jo frendejä ja itteensä ja kaikkea, niin lähdetään nyt siihen battleen sitten tämän seuraavan mainoskatkon jälkeen, mutta otetaan vielä pikku rundi jatkoista. Kyllä. Eli siis tätä hommaa sapa nopeasti spiikkaa. Siellä riittää ainakin viivaa, siellä riittää viina. Siellä on nainen nimeltä Tiina, se on ostettu huora. Virosta 50, sitä voi panna vaan. Paljalla ei tarvi mennä kympiin, se meininki ei oo hankalaa. Lupa sieltä löytyy päkkäriltä myöskin ja jatkolta Nikke Ankara. Voit sen kanssa vaikka battle-riimi heittää niin pitkä, että sun veisi yli sitten keittää. Joo. Elikkä Kierrosavon jatkot, se on se paikka, minkä kaikki tulee pokaliin kattoo, minkä on juuri ominut. Laita sen kainaloon, semmosen halunnut aina on ja silti aina, joo, joutuu sitä juomaan sinne kuskaamaan. Mut mä ironinen, en jaksa kattoo sun naamaa siellä. Elikkä Poke saattaa sut ovelta kieltää. Noniin, aika kyllä rientää, mutta et sä osaa räppää vieläkään. Aina joo. Tai aina ei. Ei kun niin, nyt puhuttiin niistä jatko-saippareista. Taidan teiltä ottaa sielläkin juotavat. Huomataan, kun mä nussin sitä sampaa huoraa ja samassa sua rastaan naamaa. Suorastaan paskaa. Ihan sama vaikka akka näyttää huorahtavalta. Mielelläni ota se kyyti, pesemään mun pyykit. Ja kuka saatana mun nuuskapurkin nyt taas nyysi? Yksi on tullut ja yksi aina vittu lähde. Mä oon itse rakas paska, joka luulee, että aukkuma littees voi tulla tähdeksi. Siinä kuultiin Kierrosavo Battlen jatkoista. Sä sanoit Pure, että sä et tykkää räppää huumeista tuossa sun ensimmäisessä freestyleissa, niin mulla on sulle oma aihe. Noniin. Se on MC Tonin viikonloppu. MC Tonin viikonloppu. Mä en huumeista siis tykkää. Jos mä puhun MC Tonin viikonloppuun mun sanavarastolla, mun pitäisi varmaan olla mykkä. Joten MC Toni, miten menee viikonloppu? Kello 12 ja kauhea sotku. Siinä on bisse korkki ja pullo avattuna. Erilaisia neuloja, tabletteja 100 000. Mulla on sillä välillä pekoni, parsakaali ja kananmunat, mutta siellä tapahtumat, mitkä tapahtuvat, jäävät sinne. En oo Toni Dara päivän rakas tumas, tää viikonloppu aamu. Se kun tänne saapu, silmäpussit polvissa ja oli ku haamu. En mä oikein sitä meinannut edes tunnistaakaan. Mä kysyin Toni, tuliks sulla taas jurri taas vai onko sulla ollut joku tuntipalkka? Mä veikkaan sulla menee kamaa päivässä huntti varmaan. Niin mä veikkaisin. Katso Tonin kuosi ja tein mä heti facepalmi. Ihan ekaksi, mitä se menikin? Toni nyt se tuli kuusessa vielä Helsinkiin, mut en mä siitä tiedä muuta enkä mitään kerkiä. 2014 sanoi, että se polttaa kannabislehtiä. Se on se ainoa sana, minkä mä saatan sit tietää. Mut semmonen biitti, että pakko laulaa ei voi kieltää. Eikä vieläkään, vaan miten menekään. Mut en mä Tonin kanssa tuu viikonloppuja tekemään. Niko Nova, eitä nopeet läpät vielä lätkä MM-kisoista. Okei. Joo, no niin. Aina katon peliä, juon kahvia ja mietin, miten meikä pitäisi olla maalivahti, koska varmaan ottaisin sieltä kaikki kiekot kiinni. Osaan yhtä hyvin pelata jääkiekkoa, kun heittää hienoa riimiä. Elikkä on myöskin hyvä hyökkääjä ja kaikkea urheiluruokaa aina myöskin syöntänä. Aina tänään itse asiassa tulee myöskin matsi. Se on Suomi-Ruotsi. Helppo homma. Tällä kertaa 6-2. Ja sen maalin tekee varmaan sitten Koivu. Sekin sinne kisoihin jälleen hoituu. Ja oikein se siellä oikeastaan kentällä olekaan. No ihan sama, Aaltonen, sun pitäisi uras lopettaa, koska sun pitäisi tehdä niistä maalit silloin, kun niinku on paikka. No, jos joka toinen kerta, niin ei haittaa, mutta kyllä ärsyttää, että ei meinaa tulekaan, mutta ei siinä mitään. Ainakin osa on tulessa, ainakin Aho, se ainakin saa tänään maalin. Ainakin siltä yhden maalin vaadin, mutta silti meikä kertaa baarin sen jälkeen, kun Suomen mestaruus otetaan taas jälleen. Koska eihän siinä olisi muuten mitään järkeä. Otetaan hetki happea, sen jälkeen jatketaan Kierrosavo Battleen tiimoilta. Mutta kerro Niko Nova ennen kuin mennään mainostauolle, niin teiltähän tuli vähän aikaa sitten Kuopioniemi-levykin. Joku EP-tynkä vai mitä se toimii? Kyllä, meillä tuli Naarmu EP, vinyyli ja sitten noihin digipalveluihin. Itse asiassa meidän piti tuoda jätkälle
Kuopionniemi EP-vinyyli, mutta se jäi eteiseen. Mutta mä nyt tälleen sanon sulle sen. Okei. Jake saa vaan vinyylejä. Ok. Tää lähetys oli tässä. Mä kiitän ja kuittaan. Mä kävin jätkelle oli tulossa kaksi. Kato, jes, no niin. Sä voit antaa sen Tuomakselle, nimittäin mä menin Katin-tavaraa jo ostaa omani. Mahtavaa. Se tukee kulttuuria, mulla ei ole rahaa tukee kulttuuria. Mä en saa palkkaa tästä. Let's go mainoksiin, sen jälkeen battle-räppiä. Tää on Kiero Savo Battle Freestyle-spesiaali. Sä kuuntelit Kultabassokerhoa, let's go. Kultabassokerho, Kultabassokerho, Kultabassokerho. Der boostavat budit, och du lyssnar på Kultabassokerho. Just näin, siinä boostavat budit kertovat, että sinä kuuntelet Kultabassokerhoa. Tänään vieraana Kiero Savo Battle ja meininkeinä Freestyle Battle spesiaali. Otetaan 3 nopeata rundia battlea, josta 3. rundille mä annan aiheen siinä kohtaa, kun tulee semmosia outoja katseita, että mitäs vittua tässä nyt tapahtuu. Niin laita jokin biitti pyöriin ja annetaan jätkeen räpätä. Tässä menee tunti. Aloita sä. 3. kivipaperissakset. Ei sitä loppuun asti tarvitse kampea. Anteeksi mä tullin tänne vaan aiheuttaa harmeen laimen tylle. Sulta taitaa aina tulla, poltat aina dullaa. Ihan sama vaikka kallat siinä lavalla taas vaivantumaa. Taitaa sulta loppuun kohta sanat. Oo täällä jotain paskaa vaan osaa vanaa. Se ei vaan flossaa sanat, aika mene muutenkaan flowhu. Sun pitää mennä takas sinne, koitan olla upea koulu. Kuusemaan joudut jälleen kerran sun lahkeeseen. Luulit saavas tarpeeksi, sanna mennä jotain parempaa pelle. Parempaa pelle. Mä oon se räppäri, kellä ei oo sentään vittu herpeestä. En mä tiedä, tarvii ainakaan kelata lisää. Ei oteta KPS, kun Marko ei osaa pelata sitä. En mä tiedä, ainakin tällä on rahan tarve. Ja pakko myöntää, että Marko on sala-ahne. Eli sut täytyy ainakin työntää alasta Tampere tunnetuin pyörävaras. Eli miettikää mihin tykä katoaa. Silloin kun ladotaan, Marko pistää jotain tasoa. Kato, en mä tiedä, ainakin vittu hiilostanu. Koska Marko on tunnetusti battleihin aina kirjoittanut. Ja niin kuin nytkin. Yo. Eli Tampereen tunnetun pyörän varas, että keikkaa kaikki jopot. Ihan sama mitä väität, että mulla on aitsi, tohon voisi jollain tapaa vastatakin. Jäpä mutsi on psykologia, faija kunnioitettu paskalaki. Enkä todellakaan mitä tarjoa crazyä. Mä pistän terkkuun Turut, se on Janne, ahahaha. Moni ei tiedä, mut mä tiedän, sä et häviötä siedä. Taitaa olla jotain pieles vielä. Ja jos sun voittaminen muuhun verrattuna jotenkin hankalaa, niin minkä takia sun lätsäs on logo tapparalt? Ei voi sanoa muut, kun et saa vlog. Katsotaan sun paidan teksti, it's time to fuck. Yeah. En mä tiedä ainakaan läppä mitenkään sovi. Mun fajaa paskalakki, sun on gynekologi. Tutki jotain saatana tussuja ja ihme, että mieskin näyttää niin saatana tussulta. Eli ainakaan mitenkään toimi Markonkaan ja eihän tommoista paskaa voi mitenkään vaan arvostaa. Sun läpät oli muutenkin ja saatana nolo vielä. Fuck you paskalaki kynelogit, mun faija poromies. Eli kuka siellä tekee taloutta Suomessa? Sen takia Marko pitää vittu täällä suolestaa. En mä tiedä, kerran vaan paras, koska tää on ainakin niin saatanan paska ja niin kuin joku kala. Se ainakin ui siellä sekä haisee. Markolla ei ikinä nähty mitään kuumia niin kuin naiset. Otetaan seuraavalle rundille. Teemu laittoi studioviestillä, nimimerkki Teemu, nimi muutettu luultavasti laittoi, että aiheeksi hormonit. Tässä mainittiin gynekologia ja paskalakit, niin hormonit on ihan hyvä tähän näin. No niin, sopii hyvin tohon. Tikki Sammi käyttää hormonia. Pelkästään toi sun ulkonäkö on kävelevä kondomi. Eikä voi sanoa, että siinä ois mitään mitenkään laiton. Sä toimii vähän niin kuin sun naiset pistetään biitin vaihtoon. Hintti ainoa taitaa tolla kun käy podamas. Sä meet salil pelkästään kun sä oot joramas. Kuuntelet sun kuulokkeis Toni Sami hittejä ja oot siellä vittu painopenki alla yksi itkemäs. Miksei tähän saa painoa? Mä otin mukaan mun vaimo ja se sanoi, että sulle ei oo vittu aerobisia taitoja. Ja jäpä koittaa tehdä Mako Britsi. Millä vitun logiikalla meistä kahdesta olis Marko vitsi? Tarjo silti paljon niin vittu hyvin läpi. Sä näytät siltä, että sulla salilla alkaa pätkii. Ei voi sanoa muut kuin, että väännät paskaa turhaa. Mä väännän aitoon ripulia ja sä väännät kahvakuulaa.
Vahva kuulla. Mun mielestä älä ainakaan avaa enää sitä paskaa suuta. En mä tiedä, ainakin paras on toki. Mitä vittu, sä oot vaan katsellut, kun mä oon kastettu haukat hormonilla. Eli tuu ensi kerran niitä vetävään, kun Marko veti hormoneja vahingossa vittu peräpäästä. En ainakin tälle tuu mitään suomaa, kun Marko luulee, että kasvaa lihakset, jos sekoittaa niitä juomaa. Ei se ainakaan toimi millään tavalla, ja sen takia Marko ei saanut aikaa ikinä mitään paalaa. Ja mitä sä oot tehnyt siellä salilla? Sä et osaa muuta kuin vikistä aiku sattuu ja narista. Jei. Siinä oli päivän ensimmäinen battle. Otetaan pari vaihto niinku lavatansseissa konsanaan. Ei nyt vaihdeta sillä lailla, että pareja otetaan vaan niinku pari ja vaihto. Ainakin toivottavasti. Saadaan tänne uusi pari mestoille. Tänään, jos tulit vasta nyt linjoille, niin kierros Savo Battle Freestyle Battle Spesiaali. Vitusti battle-sanoja tuli ainakin tuossa äskeisessä lauseessa. Itelläkin vähän sillä aivot solmussa näistä kaikista sanoista, mutta kovaa burnia tulee ja kyllä nämä jaksaa nämä jätkät burnaa toisiaan vaikka 2 tuntia. Joo, pakko sanoa vielä tähän väliin, niin kuin, että propsi täijille vittu. 10 vuotta mä oon tsekannut Kultabassokerhoilla. Täällä on siistiä räpätä. Otetaan seuraavat tullille, eli täällä olisi Rölli ja Kristeri jo noin. Juutalainen, mä omistan tän sulle. Mä mestaan tän jätkän oikein kunnolla, pistetään se kulkee. Rölli joutuu vitun päähän kusee. Se on haltioissaan, kun olisi keksinyt tulen. Toi jäbä kiihottuu siitä, että se käy yleisillä paikoilla kusel. Mä pidin äsken pienen pätkimistauon, koska Rölli sehän konttaa. Se luulee olevansa kepardi. Sä voit puukottaa mua, mun iho on kevlari. Vaikka sä luulet olevas niin saatana nero. Tän jälkeen yllätys sä sekoot. Sun ulos anti on tönkkö. Sä oot epälojaali hölmö. Huume hörhö. No mitä. Ei kukaan ihminen voi olla yhtä sekaisin kuin sinä. Ja katso nyt lippiksessä pumaa, rumaa, ei yhtään munaa, olevinaan menee lujaa. Se tarkoittaa sitä, että sä vedät jotain vittu hihaasi. Sulla on varmaan kivaakin. Kävi eilen kusella sun pihaasi. Joo. Ja sitten tässä nyt jihadit, pöllin sun mitallit ja sitten meikä on se ritari, hei. Krister, itse vittu Forssan kuningas, itse ruhtinas, putisee tuntit ja aina kun katsoo Rölliä, sulla alkaa kuolla valuu. Noniin, sä elät pelkkää satuu, jossa sut otetaan hengiltä. Jätkä ei pystyisi istumaan mitenkään penkillä, kun sä siitäkin varmaan putoisit. Ja jos sä tulisit kerrankin jossain oikeassa battlessa mua vastaan, sut tuhoisin. Joo, siksi mä takas nopeasti lyön. Mä pystyn olemaan auton penkillä, koska siinä on turvavyö. Mun mielestä tää on ihan helvetti upeeta. Mun muija soitti mulle, mikä tää pieni munani jäbä on täällä kusella. Mä sanoin, että se on Rölli, se katkarapu. Mun muija tuli ja leikkasi sun kulli irti. Sen jälkeen se paistoi se munakkaa vitun kerran. Se soitti, täällä on Röllin muna nyt menulla. Mä menin syömään sitä, mut ei siinä ollut mitään syötävää. Nyt mun on aika sun päälle hyökätä, saa sut sekoo. Hei, ota ihan rauhallisesti, juutalainenhan saa vatsahaavan menoa. Joo. Nyt tossa juuri paljastit, että haluat mun munan sun suuhun. No, laitetaan se saman tien sitten kurkkuun. Ei voi kukaan ihminen rakastua tuhans purkkuun. Sori vaan, mä pidän sua tyhmänä. Mutta ensinnäkin valehtelit jo heti. Ei sulla ole koskaan ollut tyttöystävää, hei. Mikä muija sulle olevinaan soittaa. Tää battle on nyt jotenkin liian helppo voittaa. Voiko sieltä tulla joku seuraava vaikka Toni? Krister, sori, mutta nyt maitojunalla kotiin. Noniin. Sopii tolle alkaa sohi, mutta mua vastaan ihan turha alkaa sitten sotii. Koska se on jotenkin normaalia. En voi sulta oikeastaan mitään parempaa vaatia, koska tosta ei voi alentaa. Ei oikeastaan edes yhtään. Toi on tyhmää. Mä ymmärrän, on jännitystä ja kaikkea, mutta pidetään tää oikeasti lyhyenä. Mutta toisin kuin sulla, mulla on sen tää radiossa hyvin kyky vetää. Mä en tiedä mikä tää edes on, mutta alakerran herra Shoutbox sanoo aiheeksi pizzanaamat. Käyttäkää mielikuvitusta, ootte battle-räppäreitä. Alright. Mä näen finnejä, niitä kukkivia, poksuvia finnejä. Se on Apollo taikka Americano. Hei pizzanaama, tästä tulee kaato. Rölli vaikeni, tuokaa mulle pizza sliceri. Toi saa tosta liksaa, toi on Saarioisen mikropizza. Eikä perhepizza, sen naama on niin hirveä, se on niinku kraateri. Mä tarviin nyt kirveä, jotta saan sliceattua tuon palaneen pizzan. Mä vein ennen pizzaa, sain siitä siis liksaa. Ja Rölli sai naamansa pissaa, ainakin se näyttää keltaiselta. Voi herra jestas, mut sun naama näyttää siltä, että siinä olis aura juustoa sekä jalopedo habanero. Ei toi teho, mut nyt mulla on kauhea nälkä. Syön sut, mä rakastan pizzaa, en sua säästä. En mäkään sua, parempi vetää känniä.
Ei Kristerillä finneä, tuo on pelkkää mälliä. Mitä se naamassa tolle valkoisena hohtaa. No niin, mä pystyn tälle Akne jäpälle sitten koostaa pizzanaama. Shoutboxillakin vittuillaan sulle, ei sulla oikein kulje. Sun ajattelu on jotenkin rasittavaa. No niin, pakko vetää äijälle tässä nyt vielä pari sanaa valittavaa. Elikkä sä oot itse kokonainen kävelevä finni. Ota nyt toi viimeinen, nyt puristaan se irti. Ja siitä ei oikeastaan tilalle mitään jää. Ei se ollutkaan finni, se oli Kristerin pää. Joutui sen sitten puristaa. Sori, meikä alkoi tossa äsken vähän koskettelee ja tukistaa. Mut se johtuu siitä, että vihaan finni naamoja. Heitin taas kovaa, koska vittu aiheuttaa vaaroja. Ja nyt on parempi olla hiljaa ja laittaa vaikka mikki kiinni kokonaan. Koska ei sulta voi mitään odottaa turhaan. No niin. Jos sulla ei olisi aknea, vetäisin turpaa. Mutta tiedät, finnit sattuu, jos vetää silti. Yes. Seuraava pari vaihto. Yeah. Let's go. Tuokaa oregano. Nopeita vaihtoja, että saadaan seuraavat räppärit tänne batlaamaan. Meillä on noin 40 minuuttia aikaa. Meillä on seuraava pari linjoilla. Ketä meillä on nyt batlaamassa? MC Samppa. Haetaan ton. Sano vaan nimen. MC Samppa, rokka niinku jotkut vittun kivet, niin vittun päissään taas et ei osaa sanoa oma nime. Ei se mitään, Sampa tulee kova. Sun pitäis ottaa vähän lomaa, taikka viedä vittu toi sun lola odun soka. Enkä tiedä mitä tässä puhutaan sun pireistä. Sitä on pannu vissiin kohta kaikki räppipiireissä. Eli siis, mitä tässä mä vielä lupaan? Toni ottaa välein mukaan, että vaimokin saa munaa. Totta kai se sitä saa. Freestyle jo sitä, että Samppa heittää aina sitä vaan parasta. Mutta silti tässä vaan jysähtyy. Mä räppään niin kovaa, että viimeinkin se vitun sydän vielä pysähtyy. Joo, ja mitä äpärää? Ehkä sun pitäis opetella räpätä. Ja kyllä sä tiedät, et mä tuun sut tainuttaa. Räppäämisen lisäksi sun pitäis kyllä laihduttaa. En mä tiedä, taku rankkaa. MC Samppa, elävä vitu Aku Ankka. En mä edes tiedä, mikä vitun vitsi toi äijä on. Ja kyllä sä tiedät, mä en tiedä mikä päivä on. Mut silti mä oon täällä aina fiiliksissä. Ja tätä pelle paremmat riimit pistää. Ja kyllä sä tiedät, mä haistetaan todellakin paskat. Mulla on päällä Adidasta. Ja en mä tiedä, mitä se sopii kuvaa. Sulla lukee tossa paidassa, et sä oot vittu ruma. Tai mitä se oikeastaan lukeekaan. MC ton heittää tyyli aika vitu upeta. Ja kyllä sä tiedät, et sun riimit tulee kuusamaan. Ja kyllä sä tiedät, helkkari, juokset sä karkuun, kun sulla on valmiiksi verkkarit. En mä tiedä, mitä tarvitkaan tää battlen jälkeen. Sua tulee kyllä harmittaa. Ja kyllä sä tiedät, ettei tuu ikin näkee kuka sun skideistä, jokainen sun skidi häpeä. Näet sun riimejä. Kyllä sä tiedät, MC tonne räppää vaikka kokonaisia biisejä. Jou, älä sä siinä sano jou ho. MC tonne sano sulle, että oh no. Samppa rupee tässä samantin spittaa. Mieti joku päivä mun pikkupoika panee sun pikku likkaa. Mitä sitten teet? MC Samppa laittaa kätes vielä sitten ne. Eli siis mun voitto, se on jo vittu tuolla. Mistä vittu katuojasta toitto narkkari huora tänne? Saatana basso radio nyt te kuvaamaan. Mä teen te aivan luvata, sen takia rupeen tässä puklaamaan. Kun nää tän MC Tonin naaman. Hyi vittu että laattaan sut vielä kohta maahan kaadan. Mutta silti MC Samppa freestylit ei satuta. Ei sua tarvii kaataa kun sä et tarvii kaatoapua. Enkä tiedä onks mä niin vaan upea? Oltiin röökille äsken, pelkäsit siellä vittu poliisit tulee. Pitää juosta sitten äkkiä kauppa. Juokse sinne vaan laukkaa, Samppa sut helposti haukka. Enkä tiedä, MC Samppa aina kovi. Ei oo MC Toni, meikäläinen tekee mitä vielä sopii. Mutta silti MC Samppa ei oo vaan parka. Mä sovin yhtä hyvin nyrkki sun päähän kuin tatska tohon jalkaa. Joo, ja kyllä sä tiedät, ettei sulla sammoi enää. Kato sitä mimmiä ja kuolla rauhas perää. Et tuu kyllä koskaan saamaan. Ja kyllä sä tiedät, et sun muija on perä meikä laattaa. Joo, en mä tiedä mitä helvettiä. Meikäläinen sano, että meikä hoitaa sulla vasti. Sun muijas viimeksi vei sun vikat massit. Eikä siinä mitään, mut se kaiken lisäksi paino vielä enemmän kuin sinä. Miten jätkä tulee tänne edes mitään haastavaa? En mä tiedä, jätkä heittää pelkkä vittu saastavaa. Ja kyllä sä tiedät varmaan, meikä voittaa sut, vaikka juon samalla kaljaa. Ja se on aika vittu helppoa, koska mun tyyli melkosta. Ja jätkä ei pysy edes temmossa. En mä tiedä, mitä helvettiä iloa susta räppäreille paina alle 100 kiloa. En mä tiedä, mitä sittenkin meikäläinen sieti tällaista räppäriä. Oots miettinyt dieettiä? En mä muutakaan tiedä. Ja sulla on paska sisu.
sun muijas antaa mulle rasva imu. Onks tuttu läppä jotenkin battleista? Kyllä sä tiedät miten meikäläinen taas heitä aina tämmösiä luusereita vastaan. Mut jätkä sä oot hyvä, mut muuta heität paskaa. Otetaan kolmannelle rundille aiheeksi. Yes. Laittomien päihteiden laillistaminen. Kuulostaa nimittäin siltä, että jotain on nautittu. Yeah. Sampakaan ei kannata ruveta painimaan. Jätkä kattoo, kannattaako ne laillistaa. Eli et se sai sitä ihan sitten kaupassa. Mä en anna ikinä MC-toni olla sitten rauhassa. Eli siis meikä antava piiska. Tätä jätkä kattoo, mitä ei kannata laillistaa. Laillistakaa mieluummin purana, kun kuuntelen tätä. Sampa ruppe räppää, enkä tiedä milloin tätä hämää. Enkä tiedä, tuleeko sulle tästä joku pito. Mulla on joku läskimuja, mun muija on pikku ämmä nimeltä Rivo. Mä vien se tänä iltana Savonlinnan himaa. Mä laillistan senkin, että saa siitä himaa. Eli siis meikä tässä jotain kunnon kisko. Sulle ja Rivollekin on tulossa laillistettu homoavioliitto. Siinä kohtaa Samppa heittää taetta. Sä et heitä ikinä yhtä hyvin kuin Samppa just siitä ajasta. Kyllähän kannabis pitää sillä tavalla laillistaa. Eikä tekis sitä ihan niin vaan vaivihkaa. Sulle pitää laillistaa jonkun näköinen hoitopaikka. Freestylit kun mä ruppeen tässä kohta laittaa. Sut pitää laillistaa. Tee se aivan vaivihkaa. MC Samppa tulee tänne lentää läpi aivan saavista. Eli siis mitä täältä vaan tulos. Laillistetaan MC Toni studiosta ulos. Joo, ja siinä vaiheessa tää Samppakin putos. Meikäläinen hoitaa hommat ja se on that's it. Jos säkin vetäisit piriä ja tehkausnon läski. En mä tiedä edes mitä täällä heitetään. Ja kyllä sä tiedät miten meikäläinen aina vetää. Silleen muutenkin aina pleksi. Tätä läskiin mut kannabis lailliseksi. Se sopis mulle, koska muuta kulje. Ei oikein meikäläinen poliisien mukana. Tää homma ei oo tukkalaan, mut mä en oo kukaan vaan. Ja kyllä sä tiedät, että tätä jätkää. Mä en kuuntele se musakaa. En mä tiedä mitä helvettiä. Mä kattelen hinkkejä. Mieluummin kun kuuntelen tää painon pudotusvinkkejä. En mä tiedä, mä otan myöskin drinkkejä. Ja kyllä sä tiedät, et mä otan easy. MC Toni suosittelee kokaiini. Mieluummin se lailliseksi. Ja tän jätkää pitäis vetää pleksi. En mä tiedä mitä meikäläinen tatsi näyttää. MC Sampa räpit laittomaksi käyttää. Toi jätkä vähän liikaa. Jotain semmoista tuotet, missä on hiivaa. En mä tiedä, mut siitä ei saa liiksaa. Jätkä hei, syö vähän vähemmän pizzaa. Ja ota jotain laittomia päihteitä. Tässä ei oo mitään turhia väitteitä. Ja aina silleen chilla näin meikä. Jotenkin tässä myöskin tanssii. Ja tää simpanssi menee myös transsiin. En mä tiedä mitä muutakaan. Jengi tulee aina jollain tavalla kuulemaan. Mut mä heitän aina täältä vittu läski äijääkin suurempaa räppiä. MC Toni till infinity. Yes. Se oli pitkä rundi. Pitäisikö me Jake ottaa mainoskatko nopeasti tähän väliin, niin päästään sitten viimeiselle puolelle tunnille suoraan sisään. Ai. Let's go. Ja sieltä Kultapassakerron viimeinen puoli tuntia lähtee nyt. Jake, laita biitti soimaan. Lähdetään suoraan freestyle battleen. Todellakin. Kiero Savo talossa ja ketä on mikeissä? Purre. Rivo. Ait. Ja se on Purre, joka tutustuu tähän mieheen. Mun hartioiden takia ei tullut tohon viereen. Joten joutu mennä päähän kauemmaksi. On tuntunut Rivon pitkään. Ihan kauhea lapsi. Kun mä oon kuullut ne jutut susta. Mitä kokemus sanoo, ei kannata Rivo ainakaan sit tutustua. Joo, niin mä voin ruveta sitten lausumaan. Mä vaan mietin, onks tää Rivolle niinku hautumaa. Sitten mä mietin dissaako mä et se tupla skandaali, mutta en mä varmaan dissa, koska mä oon ite tupla sua. Joten en mä varmaan siitä kannata sitten dissata, mutta jos viisanta et sä lopeta sit vaan kiisaamisen ja lopetit freestylaa. Mä enemmän siihen treenaa, kun MC niin nykyään Rivo servaa, koska mä oon sanonut sulle varmaan pari kertaa. DC-kengät, kamo onko mitä amiksempaa? Joku DC, ei oo mitään amiksempaa, mut Purre on CP. Ja muutenkin aivan sama se näyttää myös naiselta. En tullut hartioiden takia tohon vaan siksi kun sä haiset.
En edes tiedä oikeastaan, et kuka se on. Mut mä tiedän Puresta vaan sen, et vittu ruma se on. Ja oikeastaan en tiedä siitä oikein muutakaan, mut silti mä voin piestä sen läpi, kun rupee murhaamaan. Vähän pätki, puhe vähän silleen, mut se haittaa. Vittu Pure näyttää siitä, että se on vaan pilves. Moni vitus reitti jäbä. Se voi miettiä vähän, nyt se voi vaan pitää breiki, kun mä rupeen liekittämään vittu pieksees. Ei se on mikään mies edes, koska vittu oikeesti tää sille kunnia, et oot mun vieresees. Tai vittu siinä samassa vittu studiossa Pure muija on vittu ruma ja se näyttää rupikonnalta. Tää on mun tukikohta, kun rupeen piekse Pure aivan sama. Jos voitat, et mut battles väität, et sä voitat, niin sä vaan kuset. Joo. 1, 2, onks päällä nauhoitus? Riku, ihan aluks rauhoitu. Joku ala laukoma ivaa. Pidä jo taukua pian. Tai ota rauhoitta pian. Taukua piina. Liitä turhasta rinnasta. Ja mitä sä puhuit jotain mun muijat itse saanut tai nähnyt edes vakinaa. Joo. Joten se on ihan taaki. Sä et ikinä pääse panevaksi sun paidassa lukee fakki. Joo. Joten sitten tiputella Riku kersa. Fuck it. Ole pinaa siinä jotain lukee. Mut kun sitä uudelleen vaan lukee, niin nyt tituleeraa. Riku menkat. Come on, joo. Mitä meikä pukkaa? Mä voin kertoa, kun teitä nää Rikulla on siilitukka. Jou, se ei halua tulla kenenkään yökseen siilitukka, koska se posket on pyörit. Joten se saanut niitä vähän kavennettua. Riku ei panne lettua, vaan se panee peppua. Ja sen tiesin minä. Älkää kysykö miksi se tiesi, mutta se panee vaan niitten miehi. Otetaan haltuun näitä kanavia. Se just kertoo vaan se, että Pure muija ottaa multa analiin. Ainakin silloin kun me siellä käymään yötä ja kun on näin myöhä Pure voi päättäs muuta kuin lyödä. Mitä sä dissaat sitä meikä muuten on tuplaa skandaali. Kun sä vaan treenaat, voisit alkaa tuplaa mustaa barbaaria. Ainakin näytät saatana vaan siltä kun mä hakkatan sua silmän, niin mä patalla tuu vittu pistä. En tiedä aivan sama, kyllä mä tein sen. Ja jotenkin flowsta kyllä kuulet olin dokamassa eilen. Mut ei kiinnosta kyllä vittukaan, silti taas vaan räpätään. Ja piestään näitä pari joensuulaista äpärää. En edes tiedä mitä se onko se tehnyt musaa. Sun fetis on vaan salitreenit ja jellymunat. Vittu mitä on sun makkaris, mä pieksen jäbä varmasti saat patas bitch. Joten en mä tiedä revin sun palasiksi. Oitaan aiheeksi täältä tullut studioviesteillä, niin dissatkaa toistenne kotikaupunkeja. Pure-meiningin vaan pistää sekoon. Forssa, Riku, kerrotko kaikille, että missä se on? Joo. Onko se tullut tänne maailmalle? Voisitko sä piirtää se jotenkin edes kartalle? Pistetään ne parit tasa. Mä en oo tuplaa musta barbari, vaan mä oon se penkkivarmistaja. Joo, joten apina. Forssassa kun kävi, ei ollut kauppoja, oli pelkkiä saleja. Joo, eikä tarkoita sitten sitä kauppaa, mut Riku pitäis jättää Joensuun ainakin rauhaa, koska joo, sä haiset ihan supult ja pilvet, jos sä tuut joskus Joensuuhun, hei hullu, sä hukut sinne. Jotte turha sinne tulla sitten, turha tulla sille, me Forsta takkasit ja murhaa itses, joo. Koska se ei paljon kiilosta, jos mä tuun Forssaan Rikuun, mä vaihtasin sut Grifteriin milloin vaan. Milloin vaan. Joo, okei, check it out. Joo, sä haistat pahat niinku sanoin ja saat nytkin. Ja sä tiedä missä Forssa on, siitä menee läpi fucking 2 ja 10 tie. Ja muutenkin mä tiedän, sä oot vaan jostain puskista, Joensuu ihan vittu skutsis, en edes tiedä. Jääpä vittu jumissa, vaan alan sitä tukistamaan. En mä tiedä missä onko se jossain susiraja. Ja aivan sama siitä äijä alkaa vaan kramppaa. Sä oot sieltä tosta skutsista, puhut yhtä vammaisesti niinku Samppa. Ja nää muut jäävät, ketä täällä on jossain mestoin. Toi jääpä näyttää siltä, että sit vittu sä oot testoista jossain vittu essois. En edes tiedä näistä vittu lesboista mitään, mut kun Joensuus poistellaan niitä testoja ja muutenkin. Vittu voisin mennä nukkun pääni selväksi. Joensuu, mitä vittu, se on elämän koulun määritelmä. Siellä on vaan sellaisia punaniskoja, koko mesta vittu täynnä. Aivan sama, tollasilta vittu ne näyttää. Muutenkin varma nakki, sun pitäis olla pääs karvalakki. Pure ja Joensuu, silläkin on vittu nahkatakki. Aivan sama, sen takia se ei tiedä tästä mitään. Ja tuli tänne ei kehdannut sitä päällä pitää. Mut sekin oikeesti näyttää siltä, sitä mä takul viha. Ja se fanittaa muuten popedaa ja myöskin klamydia. Ja silloin Toyota Corolla, mä vihaan näitä homoja. Piestään tämmöset jäbät, en edes tiedä, pysyisit vaan kotonas. Se on Kulta, Basso, Kerho ja Kiaro Savo Battle. Otetaan seuraava pari sisään, otetaan nopeita vaihtoja, päästään vielä viimeiset 23 minuuttia freestyle merkeissä. Seuraava pari, where is seuraava pari? Missä on? Sieltä tulee. Iskekää mikkeihin ja otetaan taas 2 rundia ilman aihetta ja 3 otetaan jollain spessu-aiheella. Antakaa mennä, esitelkää ittenne ja let's go. Otetaanko KPS? Mikä biisi. Jake, spin that shit. 4. kierros vissiin vai monessa oli? 4. kierros.
Antaa Stola aloittaa. Yeah. Kivipaperissaakset, ne hävittiin, mutta sitten kilpailtiin, miten räpättiin. No ei tässä paria saanut valita, Stolalla kävi huono tuuri, vasta tuli talia. Kyllä vaan ja sieltä hyvin tuplaa. Tässä on vieressä äijä, joka pelkästään osaa runkaa. Ja siinä vaiheessa kun meikä alkaa tuplaa, niin Venäjällä ollaan puolelle heitetään ruplaa. Harmi ettei tätä pysty feikata, ei kun veikata. Kyllä tätä pysty epi feilata. Tällä äijällä kasvanut on jo parta. Siinä vaiheessa niinku kasva meikän karmaa. Tällä mennään vittu miinuksen puolelle, koska toinen äijä menee kohta kuoleman kielelle. Ja homma pieleen menee, kun jätkä tulee mikrofoni eikä osaa mitään tekee. Ja sitten et ymmärrä sitäkään, meikä osaa runkaa, mut jätkä ei osaa sitäkään. Ja jätkä ei pysty hyvänä räppärinä pitämään, kun jätkä ei oikein osaa mikrofonissa sanoo lisäyttää, ei osaa oikein livauttaa. Jonkun pitäisi tulla tuolta yleisöstä ja tätä jätkää auttaa, koska se ei löydä mikissä mielen rauhaa. Ja jätkä ei löydä saunassa edes löylykauhaa. Tuo viittaa siihen, että jätkä ei osaa runkata ja näyttää siltä, että jätkä aika pahalta dunkkaa vaan. Joo, eli jätkä dunkkaa aika huolella ja paidassa lukee funkkaa taikka kuolee. Ja kaveri näyttää siltä, että on tullut ala-asteelta, joten parempaa räppiä kuullaan vai Karelta. Tai keltä vaan, koska jätkä ei osaa oikein rimmata, mutta täällä näköjään rimmaillaan silti kimpassa ja chillataan. Ja koko ilta taas, mut jätkän pitää mennä kotiin noita riimejä skriivaamaan. Joo, käytetäänkö suihkua? Jätkä räppää siitä, miten käyttää mulkkua. Ihan perustarinaa, kyllä vaan ja äijä tulee jotain saunaa, siinä naristaan. Kyllä vaan enkä pahalta haise, aina niin kuin tää räppä paska, unohdat kaiken. Ja sitten tulee tuota jäistä riimi, kohta joudut jäämään Stolan omaan. Pikku kiikki, se on ku häkki, mistä vihaa? Tosta kvantista tehdään tänään jauhelihaa. Kyllä vaan ja siitä tehdään pieni soppa, ja siinä on Masterchefi Stolami, joka kokkaa. Kyllä vaan ja lihat siihen katon messiin, päästä saadaan silmät irti ja siihen peesiin. Saadaan oikein näköinen soppa, kyllä vaan ja nyt lähtee tottisi totta. Hipidi hoppaa, mut jätkä ei sitä osaa, kun jätkän nimi on joku motherfucking Stola. Eli J. Valia repas tikilä ja mosaa, mut jätkällä hommat kosahtaa, kun et oo osaava kaveri. Ja kohta oot täällä jo osissa, kun tollaset räppärit Tampereella pidetään roskissa. Ja ei se haittaa, vaikka kukaan ei mua kuule, koska Tampereella mut tietää se UG. Ja siellä pysytään, mut tällaisia jätkiä ja niiden tyylejä, niille ei oo kysyntää. Eli meikän tyyli se on pysyvää, mut jätkä liikkuu täällä kaupungilla tollasissa ryysyissä. Aika hankalaa, mut sun pitäis ehkä vielä hieman noita riimei tankata. Ja pidä varmana sitä, että kohta tarkastan tää meiningin ja tää homma lähtee jo vähän lavasta. Kertokaa seuraavassa rundissa niin vastustajan viikonlopun alusta loppuun. Vähän tarina kerrotaan tähän väliin, pientä semmoista, mitä päästään kertomaan kumulatiivisesti tarinoita. Ja sitten aloitettiin, Kvalia basso tänään pakotettiin. Se ties mitä siellä ompi vastassa, Stola ompi siellä ja tulen olemaan paskana. Se heittää ne paremmat setit, kyllä vaan ja sitten kahon myöhemmin niitä netistä. Se ei oo tämän viikon aihe. Tällä viikon loppuun tulet kokemaan vaan paineet. Sun räppi urasi, se loppuu tähän. Siitä saatiin kuulla yllättävän vähän, mutta kun tuota naaman rajaa kahtoo, niin ei se oo ihme, että kuulisit johonkin lahkoon. Mihin tässä viikon loppuun nähnytkään, mormoneja ja jäpä käyttä kännykkää. Kesken tämä peli ei pysy ajatus kasassa. Viikonloppu jäpäl muu teki hattaraa. Varman keitto ottaa isoja määriä. Kyllä vaan ja tekee niitä tekoja väärin. Stola vieres katto johtajana ja säälii. Kyllä vaan ja näitä vittu mielen määriä. Ja vielä yhden kääri, toisin kuin sä. Sulla raha mihinkään etkä pysty ymmärtämään, miten kuulimia vedetään sinne Savonlinnaan. Tulet sinne, siihen sama hittaa. Jätkä tulee kimppaa, mut jätkä viikon lopussa ei nouse käsi ilmaan, koska jätkä vaan filmaa oikeesti, jätkä chillaa vaan kämpillä himas. Ja meet kaupasta ostaa vähän ES-sää. Sit meet kotiin ja pelat koko yön CS-sää. Ja se arvattiin, mut jätkä ei osaa räppää, koska jätkä viikon lopussa ei oo yhtään hyvää läppää. Eikä todellakaan oo yhtään naista, se on aika yksinäistä ja sun mukana on vaan sun äiskä. Eikä jätkä oo muuta kuin kotona liian nolona ja sitten alkaa päätä jomottaa, kun tuijottanut ruutuu koko yön. Ja viikonloppusi sulla ei oo työt, sulle viikonloppu on sama kuin mikä tahansa päivä, koska jätkä on vapaa äijä ja näinä
päivinä ymmärretään, et viikonloppuna et tee mitään. Mutta tänne Bassoradioon tuut kyllä vetää. Kun joku pakottaa, niin sit jätkä tulee ja aloittaa. Mut et kotonakaan osa biisei sanottaa. Eli jätkä pysyy kotona koko viikon. Joten jätkä viikonloppu, se ei meikään kiinnosta. Kun se on liian tylsää ja aika tyhmää. Jätkä viikonloppusi haluais katot hyppää. Mut ei sekään onnistu, kun sulta ei mikään luonnistu. Ja tykkäät vaan kotona olla ja huolellistuu. Eli televisio päälle ja viikonloppuna susta ei lähde yhtään ääntä. Eikä sun mutsi sua viikonloppuna päästä. Mihinkä sulla on kotiin tuloajat ja riippumatta säästä. Silti pysyt himassa, koska jätkän viikonloppu ei kuulosta kivalta. Näin jatketaan Kierros Savo Battle Freestyle Specialia. Saatiin just, otetaan seuraava pari tässä, niin mä voin lukea sillä aikaa tästä studion viestin. Insinööri Forsasta 46V, joka asuu Helsingissä, tykkää tästä. Joo. PS, ymmärrän kyllä, että tässä iässä ei pitäisi tätä paskaa kuunnella. No kiitos kommentistasi ja mahtavaa, että oot radioaalloilla. Hienoa, että myös 46-vuotias insinööri Forsasta, joka asuu nykyisin Helsingissä, kuuntelee Kultabasso-kerhoa. Täytyy kuitenkin pitää mielessä, että ne niinku oikeat hip-hopin originaalit, niin nehän on jo 50-60. Että todellakin. Niinku 40 on oikeasti vaan silleen OG. Mut siistiä, että ne voi myös leimaa KBK-nimiin, täts. Joo, mä oon Forsasta itse kanssa. Mä haluun nyt räpätä insinöörille. Tää on sulle. Hei insinööri, mä tunne sua, mut sä oot aika direhtööri. Forssahan on se oikee mesta, kun näet mun kartanon kadun räppää, sanot herra jestas. Kun peli aletaan pelata, mä lupaan tarjota sulle kalja hukassa, taikka 5 nepassa, taikka kulta jyvässä. Voidaan syödä siellä ja ruoka maistuu hyvältä. Siellä on myöskin rivo, räpätään Forssan torilla, tehdään te tosi nopeeta, ollaan ne gorillat. Tyykikylä MC Battle, Suomen paras battle. Sieltä räppäreitä lähtee, oltiin Fuengirolassa viimeksi, missä oli insinööri. Olisit tullut sinne saatana nöösi, pitää suakin vähän haukkuu. Sulla soi korvissa blues ja oothan sä 46. Tää on kaikille forssalaisille, miehille ja naisille. Tulkaa heittämään niitä femmoja, tarjotkaa kaljoja, taikka sitten ganjoja. Nyt Rivo tulee räppää forssalaista läppää, koska täällä on teemana Forssa. Noniin Rivo, tuu mikrofonin ja liidä niinku kotka. Joo. Teemana Forssa. Itse asiassa lähdetään Kristerin kanssa sinne ihan kohta. Mut mun pitää ensin sitä bisse korkkaa, et voi olla Forssas ku kotona ja mennä sinne tonkaan. Joo, kun Tomppa lähtee mestoille munkaan, lähetään Tompa autolla 100 rullaa. Joo, ja sen takia heitetään siitä räpiä, mut ton kanssa on aina hidasta ja Forssaan se pitää ison turvaväli. Ja ajaa jotain 40, 100 se vittu alueella. En mä oikeastaan sen kyyntiin haluu ees, mut Forssaan mä haluun, koska se on mun fucking place to be. Voi päivittää statukseen sit vaikka Facebookiin tai johonkin muuhun, päivittää meikä statusta. Kaikki forssalaiset tämmät antaa 100 anusta. Sille se homma vaan siellä menee. En edes tiedä oikeastaan, mut meikä läppii tulee tekee. Ja edes en vittu meinaa pysy tässä vittu biitiskään. Sen takia rupee vähän irvistää. Ja muutenkin siitä heitä pari vaan. Onks Purel sul hei vittu tähän jotain asiaa? Hei hold up. Tässä on sellainen homma, että mä en ole ikinä varmaan kuullut Forssasta niinku noin paljon hyvää niinku parin minuutin aikana. Mut lopetetaan tää forssalainen rinkirunkkaus tähän näin ja mennään niinku oikeisiin räppiaiheisiin. Tulitko Pure batlaa vai tulitko vaan heittää freestylea? Kaikki käy, olisiko se jälkimmäinen sitten? No, mitäs täällä on jollain on 29-vuotissynttärit ilmeisesti tänään. Räppää 29-vuotissynttäripäivälle. Hei. Hyvät setit. Okei, se vaatii uuden biitin. Yeah. Paljon onnea. Yeah. Tästä tulee Purre onnittelu. 29p, eikä syletä ees. Okei. Joo. Oli sun nimi Mika Bani, hyvää syntymäpäivää, jos olit mies. Pysy pystyssä äijä. Tai tänään sä saat vaikka sitten vähän kampella, tai kammetta ihan sama vaikka 2 kertaa. Joo. Mulla on semmonen ilme, et jos tuu tänne vietä synttäreitä, tarjon bisse. Olit sä sit missä vai tai kuka vaan, niin aina tyyli sulla vaan onko sut synttäreillä mukavaa, joo. Ja mulla tosiaan irtoa bisse. Hyvä syntymäpäivä, mulla oli itellä synttärit viikko sitten. Joo, niin kuin joku heitti. Ja mulla on synttärilahjaksi, mene katso mun tuleva dokumentti. Tai mikä mulla tuli viime perjantaina, vaan minä päivänä se tuli, se ei oo ees shaiba.
Joo, koska se on niin fiini. Mulla on synttärilahja, ensi perjantaina tulee mun eka biisi. Se on se, joka tässä saat sitten lahjaksi. Se kannattaa sitten käydä tarkistamassa. Varmasti löytyy Puren virallinen YouTube-sivulta. Jos sulla on synttäri, niin tää on se päivä, kun jäbä ei viituttaa, mä tiputa. Sulle synttärilahja. Arva mitä tulee lahjasta, se on vaan fakta. Ei oo paska, vaan kalja. Mulla on niitä sulle 100 000, saat multa lahjan kalja avattuna bound. Eikö se aika hyvä, kannattaa se ainakin sitten ottaa. Jos sulla on synttärit, niin nyt voit vaikka morkkaa. Ei oo morkista, mitä podetaan vanna, joten synttäripäivänä jäpä on ihan hajalla. Yeah. Seuraava aihe. Niko nimi muutettu Espoosta laitto studioviestillä aiheen Suomen kesä. Suomen kesä. No sit vois vaikka jotain vetää. Muutenkin ennen tiedä, jos on vähän ankea. Mut eilen eka päivä, kun oli jotain yli 20 astetta. Oli terassilla, dokamas vähän bini. Ei se on varma mikä ihme, mut ei tiputella nimi. Heitetään vaan silti, oli aika hyvä meininki. Suomen kesä ja meiningistä meikä ei tingi. Saletisti vittu ikinä. Silloin kun mennään, niin Suomen kesä tarvii niitä hullu juttuja tehdä. Mitäs muuta sit heitetään? No Suomen kesä on aika lyhyt, sen takia vaikea kessiä ei tämän. Mitä siis tähän? Mut Kristerikin tietää siitä ja sen takia se voi räppää siitä vähän vielä, koska en edes tiedä. Mutta en mä tiedä, Tomppa räppää vähän vielä. Aurinko paistaa, taitaa tulla kesä. Tänä kesänä mä elän. Aurinko paistaa, taitaa tulla kesä. Ja tänä kesänä mä elän. Pipefesti, Blockfesti, KPK. Mä menen puistoon jo, mulla on messiskalja joo. Aurinko paistaa ja välillä ehkä sataa. Mä pistän sadetakin päälle ja makaan puistossa, silloin kun on lämmin. Tänä kesänä mä aion olla enemmän kännis. Mä menen grillaamaan sekä uimaa. Otin vähän aurinkoa, nyt päätä huimaa, mut se ei haittaa. Kuuntelen lisää KPK:ta ja katson naittosia, voisin niitä naittaa. Naisillakin on vähän pukeiset vaatteet ja mulla on kesällä tietyt periaatteet. Elän ja käytän mun rahat ja sit talvella aion kasvattaa uuden nahan. Vähän niin kuin joku käärme, joka luo uuden nahkan. Kesällä se päästää sen, nyt on aika talvi tappaa. Talvi tappaa. Kirjatkaa se sinne almanakkaan. Mä binin nautinnolla kiskon, niin et tulee auringon pistos. Joka kesänä kun meikä lähtee, ottaa vaikka onkin kamat mukaan ja sit johonkin järvel. Ja sen takia mä droppaa varmaan ja ei voi olla veneillä ilman koppaa kaljaa. Tää mua vähän ottaa pahtiin, kun mä lähdin tänne Joensuussa pidin vielä toppatakki. Silloin oli oikeesti kylmä keli, niin kylmä pieneksi mun kyrpä meni, kamo. Se oli oikeesti niin pientä. Tai siis se keli, sit mä puhun, enkä puhu mistä vielä. Mut nytten täällä on näköjään semmonen kesä, saatapa saada pesä, vaan mitä mä nyt vedän, joo. Elikkä melkein pitää olla aurinkovarjo, kun keli katsoo, niin mä oon ihan kuin matso, joo. Mulla on alla niin 100 se Audi. Mä tykkään kesästä kuin Karate Mauri. Se on Joensuussa semmonen aina rusketunut jäbä, jolla on semmonen nahkapuku, vitsi se on swagga. Pakko sanoa ainakin sitten sille terkutkin. Kesällä mä nautin vaikka teekuppi ja kattelin niitä naikkosia. Pitäisikö naida vaikka sia? Kesällä mäkin myös nautin sitä teekuppia ja kyttää ämmi, jolla vähintäänkin D-kuppi. Ja se osaa tuplata myös puree, koska sekin tekee sitä samaa hommaa aika usein. Aina kun ollaan Forssas jossain istumassa ja sitten bini alas tiputtamassa ja silleen se homma menee. Myöskin varmaan tänä kesänä, nyt ollaan kesälomalla, ei oo aikaa edes levätä boy. Hei, nyt yksi juttu. Ois me ketään, joka pystyy freestylaan savoks? No niin, jengi sinne, shoutbox huutaa, nyt räpätään savoks. No mitte. Mikä biitti, mikä biitti. Niin seuraava pääsee tähän mukaan. Let's go. Pääsee mukaan. Me räpätään, vaikka kysytellä luppaa. Ei tarvi kysyä mie ja sie. Mä oon kuullut tuossa vielä juttu, että se on vielä lampaan pieva. Miten menee sitten sanontaa? Se on ainakin kiva miusta. Pistetään lämpeimään kiuas ja sinne heitetään sit vettä. Ai että. Onpa kiva katso tätä Suomen kesää. Ai että tupla konsonantti särähtää. Mut niin se vaan menee silloin kun räpätään niin täynnä pää. Eikä mitään muuta kai on pakko. Mulla ei oo saunavihta, mulla on saunahalko. Ja sillä hakataan vaan sitten tosi selkiä. Miten seuraava savolainen tästä selviää? Hyvin selviää, koska näytä aika kelmiltään. Nyt tullaan tänne lempimään. Ja tätä hommaa mä helposti vien. Mie kysy aina siinä kohta, onks se mie vai sie? Eli siis siinä kohta ei kuka floppaa. Eikö se pure ollut sille ossa ja tossa? Vai miten se meni niin kuin ennen vanhaa? Savolaiset niitä kannattaa mietti tarkaa. Eli siis kun mie vien just sen naisen, mi on se siun takana oleva kierros savolainen. No pakkohan se on tässä sanoo. Ensinnäkin mie ja sie ei oo Savo.
Ja ne sanoo, että tuutko räppäämään bassoa. Mä sanoin, että no jos aikataulu sopii, kyllä se basso. Ja pakkohan se on tulla sitten tänne räppäämään. Mutta mieke tulee tänne sitten ehkä hättäkään. Ei oo mulla ollut helvetin monen vuoteen. No niin. Sammunut oli vuoteeseen, mutta ei se mun luonteeseen haittaa. Mutta meikä pitää aina tässä kaverin paikkaa. Tässä vieressä Savonlinnasta se on Samppa. Mutta aina on joukossa mukavampaa. Aina laittaa, taikka sitten luoda sitä lantaa. Mutta meikä maailmaa parantaa, tai siis oikeastaan mualimaa. Niinhän se onkin. Mutta mie tulen tänne syön patongin. Ja sitten sillä vatsani täytä. Mutta ehkä kovalta näytä. Mutta sisältää oikeastaan aika pehmeä. Savolainen, letkee ja helvetin löysät vehkeet. Välillä nekin saa välillä silleen kovaksi ja sen takia kutsutaan Nikonovaksi. Sampo freestyle aina kovinta. Sano se, mistä mä olinkaan tulosi. Savonlinnasta. Eli siellä ei vissi puhuta Savoa. Nyt tässä siinä kohta kannattaa radota. Eli siis se on vaan mie ja sie. Ja vielä kohta sano se lopunen, koska mie ja sie yhtyy yhtä hyvin kuin pielinen. Se on vaan mie ja sie. Tiedät sä mihin se tie vie? No varma Savo, kaikki sitten kahtoo, että mitä kaikki kuuluu siihen saman lahkoon. Kyllä vaan se on lepposta mekkalaa, välillä mietti miten hommani sekavaa. Ja pitää duunista ottaa pekkasta, että pystyy olla kulta basso kerhossaan. Mut se on tyylikästä, savonlinnalaiset äijät ryppäämässä täällä mikkejen ääressään. Ja savolaiset äänessään, kyllä lännessään, tai idästä suoraan Kuopiosta Kalakukkoon. Jos sulla menee marha lukkoon, eli naama eikä suusta sana tuu. Silloin Savonlinna ota suuntaan ja sano juu, että kierros Savo tulee ja katso tää. Täällä nää räppärit näyttää kyrvältään. No ei nyt sentään, se on lepposta mekkalaa. Yeah, ja päässä on aina plehaan. En mie Savosta, mie oon Turusta ja mä oon Tampereella. Puhu stadin murratta ja räplää sun kantelle. Ironinen aina mennä, aihe on vapaa. Ei itse asiassa, nyt tuli aiheeksi viime vappu. No viime vappu polti silloin itse ströki. Ja kyl sä tiedät miten vappu menee kun talous on insinööri. Orasit haalarit kunnon naamat ja voi saamari miten palmatas bla bla bla. Jauhoi paskaa naisil. Ja sit vastaa kaikista virheistä mitä mä oon ikinä tehnyt. Mitä jos tolla pirrin päällä levy jää soimaan, siis viittaan nyt MC Toni. Vappuna vois jäädä jälleen kotiin hänke toki joka bilesiin. Mikä tulee vasta? Enkä pysty lakaa ajatuksia lukemasta. Puen paska päälle ja näytän naiselta. Anna vappu treffeillä kaiken ja tulee päättymään siihen, että turhaa mä yksi himas runkaa. Sammun mun punkaa turhaa elämä taitaa olla. Meikäläisen faijan nimi on Rauta Jorma. Eli sinne terveisiin. Mä menen viettää uudestaan vappua, vedän perseet. Shit! Perseet shit. Marko, sä olit Ruotti-laivalla. Eli toisin sanoen sä taisit vetää siellä perseisiin. En mä tiedä, ainakin puhutaan siitä viime vapusta. Niin kuin mun naamasta näkee, no ei silloin saatu. Kato kun ei toimi, me nähtiin erilaisia bileitä. Sen takia nähtiin vaan täyn näköisiä äijien vitun kireitä. Mä en tiedä miksi. Mietin mikä on vitsi. Mut tämmöstä äijät tuli, jos tutut mun mukaan, niin tarjoon viskiä. Mä en tiedä mitä vappuna tapahtuu. Mä heräsin sängystä selällä. Joku mies tai nainen kattosin kuin elämää. Mä en tiedä miksi. Mä ihmettelin sitä itekin ja sit meikä vessan pöntöstä yhtäkin hyppäs Kristeri. Se sanoi, että mä oon vetänyt piriä koko vitun yön. Tässä ois vanhaa silliä, haluuks sä sitä syödä? En mä tiedä miksi. Ihmeteltiin sitä muutenkin ja Krister kysyi, että ota nyt silliä piriä, onks sä looseri? Nopeit vaihtoja, meillä on 2,5 minuuttia aikaa. Ja nyt Jake parhaat, kovimmat biitit, etkoiluks, illaksi, nyt the partyt. Onko aihetta? Viime vappu, jatketaan siltä. Kertokaa mitä te teette tänään. Ihan sama mulle, räpätkää vaan. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Tää on Sampa brändi, tänään Sampa vetää kämmiin. Totta kai vedän kännit kun on niin satana lämmin. 25 astetta Hesassa, mut siinä kohta otetaan hotellihuone just tuolta pressasta. Mennä sinne yhdessä, heittä kolikko ohio. Siinä kohta tulee 666 MC Sampa duuni on just niin räpätä. Mä tulin tänne enkä ihan just niin läpällä.
Just niin läpällä MC Purekin tulivat tänne ja sitten se aikoo ainakin kovasti räpättää. Eikä sano mitenkään perkeleen, mä en teilleen tee, ette nähnyt mut dikki äsken, dikki läpsäs muuha perselle. Vai oliko se dikki vaikka tikki kumpipaa, mut tuskinpa se onnis lummista. Ainakaan mitenkään koko sinkin, mä rokkaan koko tiimin ja aleuvat loksu niinku vuosi krokotiili. Elikä hampat vähintäänkin terävät, pitääkö kavani kerätä tai herätä, vetästä vielä läpät selällä elämä. Mene tosi rettosasti, seuraavana MC Rivo Porsa oma retrolapsi. Retrolapsi, heittäisit lisää, mut mä mielelläni kertois kyllä mun papusta mitään. Koska se oli aika fucking randomi, mut silti sitä viinaa juotin silloinkin myös paljonkin. Ja sama tehnyt tänään, sama tehnyt myös eilen. Ja silleen sen takia mä oon kertonut siitä tässä teille. Ja eikä silti hyvä läpi jo 2 prossaa. En oo ikinä ollut muuten näin darrassa radiossa. Eli läppäsin. Kyllä sä tiedät heitä tästä jotain räppäri. En mä tiedä, sä olit ennen M. Läppäsin perseelle. Hei Pure, nähdään DTM:ssä. Tai sitten mä räppään sun Serkulle. Toinen mesta on myös Herkules. Eli en mä tiedä, ainakin huomaa. Jos tuut heruttaa persettä, saat ilmasta juomaa. Joo, Rivo sanoi radiossa ei oo ollut ilman darraa. Viikon minuutti. Ja nyt silloin viinapalkka. Viikon minuutti. Meikä freestyle, et ollut radios ilman darraa, etkä ilman viinaakaan. Joo, joten nyt ei oo kupelle. Et ollut myöskään radiossa ennen. Oon mä ollut siellä muutamankin kerran, mut sen takia äijä sekoitti tikin käden just lerpaan. Tai en mä tiedä mitä siinä tapahtui, kuulosti kummalta. Mä tiedän kyllä mitä te puhutte ja Nikoman tutkalla. Ja mä oon tutkalla myöskin. No niin, ja meen sun muijalle yöksi. Vaikka sulla ei muijaa olekaan, niin silti meikä heittä räppi niin ovelaa. Hei. Ovelaa, kuka on ovella? Joku siellä varmaan koputtaa, se koputtaa, osko jo lisää olutta. No mä voin sanoa, että ei oo muuta kuin vallonkeroa, josta joku pätendi peli on nyt 3-0. Se 3-0 niinku Suomi-Ruotsi tänään. Ja täällä on studiossa 10, 3 jäpää. Siellä on 10-9 jotain siis sekkaa, mut aivan sama KP kiva kun jaksoi tsekkaa. 3, 2, 1, hyvä!